Ekblom ja Lindell. Loput kuljettajat sitten nollasuorituksia tai suoritus ajamatta, kun Ville Kaukonen numerolla 66 sitten lähtövuoroon. Tutut tarkastukset lähtee tarkistuttaa sieltä Hanssin turvavyötyksestä kaikki varusteet kunnossa. Sitten lähtövuoro Villelle. Ja mites sun silmää Ville reenit meni? Itse asiassa tämä ei kerran nähdä kuin yhden menon. Se yhden menon on Ville. Se oli ihan ensimmäinen, mikä Ville veti. Minäkin näin se osui ihan hyvin. Ja ja sitä kautta ei myöskään tulla sinne vitosboksiin heti sisään. Sitten muuten vitosboksi menee hienosti, mutta tuttuja ongelmia Villelläkin.